Tässä meillä on 3 erilaista kesää. Ensin mulla on tässä viileä kesä. Tää on tummuusasteeltaan tämä väripaletti siitä puolesta välistä suurin piirtein. Eli tää on viileä niin kuin talvi, mutta tää on murrettu, kun talvi on kirkas. Ja tää on vähän vaaleampikin. Tää on erittäin viileä ja suurin piirtein siitä puolesta välistä, vähän murretun puolella, kun puhutaan murretusta ja kirkkaudesta. Sitten meillä on pehmeä kesä. Ja edelleenkin yleisilmeeltään tämä on semmoinen ei tumma eikä vaalea, vaan siitä aika lailla puolesta välistä. Viileä ja erittäin murrettu. Nämä on hyvin pehmeitä, harmaalla värjättyjä värejä. Ja sitten meillä on vielä vaalea kesä, joka on yleisilmeeltään vaalea ja tämä on erittäin viileä. Ja myöskin murrettu niin kuin kaikki nämä 3 kesää.